Tervetuloa Nouseisiin ja kasvinsuojelujakson pariin. Katsotaan mitä kasvustot näyttää ja nähdään myös vähän mekaanista rikkaruohontorjuntaa. Meillä täällä Nouseisissa ainakin niin kumina on kukkinut hienosti ja tämä kumina on viime vuonna perustettu ruokaherneen alle samalla tavalla kuin tänä vuonna olen herneet kylvänyt. Ja satovuonna niin tämä kumina pitäisi näyttää tältä. Olen ainakin itse henkilökohtaisesti tähän hyvin tyytyväinen. Tervetuloa mukaan! Nyt ollaan täällä mun suurimokaurakasvustossa ja mulla on tässä kauran kasvinsuojelustrategiassa ollut tapana, että hyvin varhaisessa vaiheessa, kun kaurassa on noin 4 lehteä, ensimmäinen sivuverso kurkkaa, niin olen ruiskuttanut sinne fosforia vähän ja hiveniä ja sitten pieni määrä kasvunsäädettä, jolla mä oon saanut sivuversot kasvamaan samaan tahtiin pääverson kanssa ja fosfori antaa sille kasville pieni määrä energiaa kasvuunsa. Ja näin ollen se kasvu suuntautuu enemmän juuristoon kuin itse siihen maanpäälliseen osaan. Sitten varsinaisessa rikkatorjunnassa mä tulen ruiskuttamaan todennäköisesti Tuuler Heavyä ja Medaxmaxia korensääteeksi ja kasvunsääteeksi. Ja sitten mä Priaxor Powerpackin jaan niin, että tässä rikkatorjunnassa mä ruiskutan sen Priaxorin ja sitten vasta kukina aikaa sen Curbadurin siihen punahomen torjuntaan. No niin, käydään katsoa mitä pellosta löytyy muutakin kuin kauraa. Valitettavasti myös rikkakasvia ei aina tappaa kasvamaan. Mulla on monipuolinen viljakierto, kun on ja noita erikoiskasveja viljelyksessä, niin erityisesti mun pelloissa on niin saunakukka, savikka ja matara saa semmoisen erityishuomion. Ja itse asiassa tänä vuonna, kun kylvin viimeisenä tämän kauran, niin myös ne rikkakasvit on itänyt joltain osin aika huonosti ja vasta on sirkkataimena suurin osa ja olenkin sen takia vähän ehkä myöhästyttänyt nyt tänä vuonna rikkatorjuntaa, mutta Tuuler Heavyn kanssa pitäisi nämä rikat saada hyvin hoitoon ja näin saadaan puhdas kaurakasvusto. Tänä keväänä kylvöaika oli vähintäänkin hektinen olosuhteiden vuoksi. Mentiin olosuhteissa käytännössä talvesta suoraan kesään ja maat kuivui todella nopeasti. Optimikylvöaika oli vain noin viikko. Mäkin lopetin mun kevätkylvöni kauran kylvöä ja muakin kohtasi tämä sama, että paremmissa paikoissa lähti kaurat ihan hyvin suoraan kylvöstä itämään, mutta kuivemmilla ja jäykemmillä savilla niin orastuvuus saattoi olla hyvinkin heikko ja iti vasta sateissa. Katsotaan miten kasvukausi tästä etenee ja toivotaan, että ei olisi mahdollisimman vähän kirjavuutta kasvustossa, mutta kyllä tässä nyt heti näkee, että ollaan vähän eri tahdissa eri puolella lohkoa. Katsotaan kuinka kirjavaa puintia on. No niin, tervetuloa tänne mun tarkkuuskylvetyn kevätrapsin pariin ja ollaan nyt sitten niin sanotusti riviviljelyn ytimessä, eli ollaan riviväli haraamassa. Eli tehdään vähän mekaanista rikkaruohon torjuntaa, mutta samalla myös kylvetään alus- ja kerääjäkasveja tonne riviväliin. Mennään katsomaan tarkemmin mitä tämä sisältää. Meillä oli valmiina kerran Coxgilden rivivälihara ja aikanaan sitten mietittiin, että voisiko tämän harauksen yhteydessä tehdä jotain muutakin ja ladon perukolta löytyi vanha Cormingin kylvökone, joka sitten asetettiin tuohon Coxgilden haran päälle ja sieltä sitten vaan putket tänne taakse hanhenjalkojen taakse, josta sitten siemenet menee tonne maahan. Ja tosiaan mä voin tällä nyt sitten kylvää alussa ja kerää kasveja. Mutta sitten vielä jos putket siirretään vielä tänne toiseen paikkaan, josta mä voin myös lisälannottaa tällä koneella. Eli jos mä lisälannotan vaikka nyt tätä rapsia tai varmaan tänä vuonna sokerijuurikasta, niin ne lannoitteet varisee tuohon rivin kohdalle ja sitten tämä rivivälihara vähän multaa sitä lannotetta samalla. Tää on tuonut kyllä tälle riviväliharaukseen tullut vähän monipuolisemmaksi ja enemmän tarkoitusta kuin pelkästään se mekaaninen rikkaruohontorjunta haraamalla. Sen lisäksi mä sanon, että harauksen ehkä se toinen ja ehkä paras puoli on se, että jos savimaa menee liettymään, niin haralla saadaan vähän ilmastettua se maa ja juuristo saa paremmin happea. Mutta sanotaan näin, että tää on niin sanotusti kylvökone numero 4 meikäläisen taloudessa ja katsotaan. Tällä nyt tulee ajettu kevätrapsit ja sokerijuurikkaat tänä vuonna. Ja tosiaan nyt kun tähän kylvetään, niin
tämmönen monilajinen aluskasviseos ja se seos sisältää nurmimailasta, veriapilaa, sikuria ja valkoapilaa. Ja koitetaan saada tähän hyvä tasainen vihreä kasvusto nimenomaan kylvämällä. Et minä ainakin savimailla olen kokenut sen, että se keräjä tai aluskasvi täytyy nimenomaan saada jollain tavalla vähän mullattua tonne, niin tällä harauksella saadaan sekin sit samalla tehtyä. Ja toivotaan, että tästä tulisi niinku puinin jälkeen olisi vihreä pelto myös puinin jälkeen ja mietitään sitä sitten, mitä sitten sillä tehdään. Mutta sellaista. Tämä on tämmönen hyvin kustannustehokas yksikkö. Kyllä vanhalla traktorilla voi vielä tänä päivänä töitä tehdä. Mä jatkan tämän haraukset loppuun ja mennään sitten katsomaan vähän muita kasvustoja. Nähdään kohta. Nyt ollaan täällä mun kevätrapsilohkolla, jota on seurattukin hiukan tässä aikaisemmissakin jaksoissa. Täällä on saatu siis tehty rikkatorjunta ja ensimmäinen kuoriaistorjunta on myös tehty ja ihan viime päivinä on suoritettu tämä riviväliharaus kerran aluskasvikylvön. Ja varsin hyvältä ja tasaiselta näyttää tässä hetkessä ja nyt on toiveissa, kun on saatu vähän vettäkin, että kehitys vaan tästä nopeutuu ja päästään tuosta nuppuvaiheesta ja kuoriaispaineista ohitte mahdollisimman nopeasti. Ja sitä myöten sitten kun tämä rupeaa kukkimaan, niin tehdään tähän sitten mahdollinen toi pahkahome torjuntakäsittely, jotta saadaan terve ja hyvä kasvusto loppuun asti kasvamaan. Mutta toistaiseksi näyttää tosi hyvältä, että toivottavasti pääsette kuoriaispaineesta ohi. Se on nyt ehkä tämänhetkinen riskien jännitys tässä kasvustossa. Pakko vielä kyllä mainita, että tästä Brander-lajikkeesta ja tää on omasta kokemuksesta jollain tavalla aika nopea alkukehitys, eli siitä sirkkataimivaiheesta, siitä kirppavaiheesta pääsee nopeasti ohitte, kun kasvulehdet tulee nopeasti. Ja katsotaan, miten tämä nyt tästä vielä loppuun asti potkii. Mutta toistaiseksi tämä vaikuttaa ihan mukavalta lajikkeelta, tämä Brander. No niin, täällä ollaan mun tutulla syysvehnälohkolla. Iparan syysvehnä on nyt työntänyt itsensä tähkä pihalle ja kukkii. Ja täytyy sanoa, että tälläkin lohkolla on hyvä esimerkki siitä, mitä viljelykierrolla on merkitystä. Eli mä en ole tässä yhtä aikaisemmin en ole mitään tautitorjuntaa vielä tehnyt. Tää on pysynyt suht terveenä ja koko kasvusto, kun tässä on 4 vuotta aikaisemmin ei ole yhtään viljaa ollut. Tai ei 4 vuotta ollut viljaa ja tarkoitus on nyt tähän kukintaa ihan heti miten tulla tekemään palaajalla tautitorjuntaa siitä palaajasta. Mulla on kyllä hyvät kokemukset jo viime vuodelta. Nollaruutu ilmeni ihan silmin nähden kasvustosta. Mutta toistaiseksi tää omaan silmään näyttää vallan mainiolta ja tasaiselta syysvehnältä. Et tästä saa heittää satoveikkauksia katsojat kuvien perusteella. Itse odotan ainakin, että tätä lohkolta saadaan ihan hyvä syysvehnäsato. Nonni, mulla on sentään jonkunnäköinen juurikasmaa. Toki osa iti suoraan kylvöstä ja ne on jo tämmösiä aikamoisiakin juurikkaita, mutta osa on vasta viime sateista itänyt ja on vielä hyvin pieniä, mutta ehkä jo saa hieman huokasta helpotuksesta, että jonkunnäköinen juurikaspelto tästä saadaan aikaiseksi. Ensimmäinen rikkatorjunta tännekin on tehty jo ja seuraavaksi koitetaan, jos tähän onnistuisi myös toi riviväliharaus ja siinä yhteydessä laitetaankin sitten varistetaan tohon juurikasriville sitten lisälannotetta piristämään kasvua ja nopeuttamaan sen kehitystä. No, toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Mutta kiitos näistä ja ei muuta kuin ensi jaksoon. Moikka!